Moro! Tiesitkö sä, että täällä meidän Tai-Sotella voi opiskella muuksikin kuin vaan hoitajaksi? Kyllä, nimittäin täältä sä voit valmistua liikunnan neuvojaksi. Tuu mun mukaan ja mä kerron millaista se on. Eli liikunnanohjauksen perustutkintoa kokopäiväopiskeluna voi opiskella täällä meidän Turun Ammatti-instituutin Sotella. Tämä meidän koulutus on maksuton ja tämä on tehty yhteistyössä meidän koulun sekä Suomen urheiluopiston kanssa. Älyttömästi kiitoksia yhteistyöstä ja tästä koulutuksesta. Ja muuten hei tästä koulutuksesta voi päästä käymään Vierumäellä, mikä on mun mielestä aika siistiä. Tämän tutkinnon laajuus on 180 osaamispistettä ja tämä kestää 2 vuotta. Kaikille pakollisia ammatillisia tutkinnon osia vuoden 2025 alusta ovat lasten ja nuorten liikunnanohjaaminen, aikuisten liikunnanohjaaminen, liikuntaneuvonta ja tapahtuman järjestäminen. Ja itse asiassa täällä meidän kauniissa Turkusessa valittavia osaamisaloja on muun muassa terveysliikunnan ohjaaminen ja valmentajana toimiminen. Tähänkin koulutukseen muuten myös liittyy niitä yhteisiä tutkinnoisia, jotka on vaikka muun muassa matikkaa ja vaikka kieliä. Jos sä oot jo suorittanut lukion tai valmiiksi amiksen, niin sä voit saada hyväksi luettua sun aiempia joitain opintoja osaksi just tätä meidän hienoa koulutusta. Tärkein asia tästä videosta, mikä pitää muistaa, on yhteishaku. Yhteishaku on auki 18. helmikuuta - 18. maaliskuuta. Jos muuten jotain tästä koulutuksesta jäi puuttumaan, niin kannattaa tsekkaa Suomen Urheiluliiton sekä meidän Turun Ammatti-instituutin nettisivut. Sieltä löytyy varmasti hyvää tietoa. Eipä mulla varmaan mitään muuta järkevää sanottavaa muuta kuin, että jos sua kiinnostaa liikunta tai liikunnan neuvominen tai vaikka ei oikeasti kiinnostaisikaan, niin kannattaa hakea tähän koulutukseen. Täällä ei oo peränä. Olisi tästä joku törkeä hieno kuitusko. Miksi täällä on penkki? I don't know. Mun faijalla on melkein musta judoga. Mut ne ei kyllä keppejä käyttänyt varmaan. Mä oon muuten tosi paljon tutustunut noihin tämänhetkisiin sekä täältä jo valmistuneisiin liikuntaneuvojiin. Ja ne on siis todella hauskoja ja energisiä tyyppejä. Mä en tiedä mistä se kaikki iloisuus ja energisyys oikein tulee, mut se on kyllä tosi kiva. Kiinnostaa tää. Näittekö mitkä refleksit? Melkein sain kiinni. Sinne meni phone. Vähän kalliimmat kuvaukset. Turun Ammatti-instituutin. Paljon säikähdin, mutta en hirveästi. Mitä? Eli liikunnanohjauksen. Ja itse asiassa täällä meidän Turkusessa. Melkein saasin tuota kameraa. Kuinka 100 kertaa tuon kolauttaa jalkani tähän pöytään. Tai siis telineeseen. Jatkuva haku tulee yleensä ympäri vuotta. Kannattaa pitää niitä siis silmällä. Ja tää itse asiassa niitä sun entisiä. Turun Ammatti-instituutissa. Sönköttäjä. Minkälainen se autoratti löytyy? Nyt saa haastaa jotain naapuria. Tos kun tulisi kuule joku. Ja peon lähtis kuule. Tää on B-rollit. Ei tää on B-rolli muuta. Ui sairas, näettekö sitä melkein kaaduttiin tohon. Nyt on tää Aaronin maksimipaino. Eli kilon kuula. Tää ei oo kuula, vaan siis käsipaino. Nyt loppuu tää häröily oikeesti. Just sun kannattaa siis hakea tänne opiskelemaan.